Alright, 3, 2, 1. Hangman! Oh fuck. Well, Mikä se oli 1% mahdollisuus? Kyllä. Sara päästi just 1/100. Ihana. oot sä kyllä herranjestas rinsessa. Jee, Take kontenttia. me please. What? Sipsinkaa vai? Ei kiitos. Mitä tästä ton kahvinkeittimen läpi tulee tavaroja? Mitä Ha? Siis mä näen kahvinkeittimen läpi tavaroita. Mitä? What the hell? Jep. Mitä vittua? Kenkiä. Poltto rusifiksi. Nyt mä näen noin tavarat oven läpi. What? Mitä vittua? Mä näen Mä näen ton maljankonkin seinän läpi. Mä saan kaikkien muun ylös. Ja sit mä pystyn heittämään niitä, mutta ainoastaan toi kipitali jäi muhun nyt kiinni. Kipitali jäi muhun jumiin. Mitä pitää olla? Irti saatana. Ko. Saro kuoli. Totta. Here's Johnny. Vittu mitä napinaa. Kuka kuolee ensimmäisenä? Todennäköisesti Tero. Hei! No mut kun kaikki ghostit tykkää mussuttaa sun persettä, niin... Niin no. True, mut... No olenko väärässä? No et, mut... Se on aina minä. Sata aina välillä unohtuu vähän kaapiovet auki ja tälleen koosti. Coasteilla on Teron fetissi. Koustella on Terofetissä. Joo. Muun. Miks tää ollut punaista? Missä? Se kaapis, vai? Niin. Mitä? Mikä, Why, mikä siitä tekee punaisen? why is you red? Mikään muu kaappi ei oo punainen. Jep.
Mulla se ei näy punaisen. What? Okei. Okay. Interesting. Noniin. Let's go, boys. Se on kuitenkin joku tie Narnia. Ehkä me jätetään se väliin. Joo. Taskulampu menee jossain Narniassa. Ehkä se on se punainen kaappi. Ei sinne se meni todennäköisesti actually. Tossa on joku lamppu. Siinä on 2 ainakin. Jännä miten mä sain mun tavarat tohon hyllyyn. Taas loppuu. Jep. What? Mitä? Jep. No niinku tossa hyllyssä roikkuu. Mm. Jee. Seera ollaan vielä kaikille. Seeraamme! Se onko hantaa? Plus sen kerkes. Mitä? Se onko Se hantaa? hanttaa siellä yksin. Mitä? Se hanttaa siellä yksin. Se hantaa sieltä. Me ollaan kaikki ulkona ja se hanttaa. Et se on varmaan kellarissa. No niin, mulla ei oo sitä mun clipping-tuulia enää. No, Terollo. Joo. Miten se menee? Nyt saa kontentteja. Nyt se... Posti hanttaa yksi. Brö. Asia selvä. Ei siinä. Vuoden Mitäs klippi. mä heitän? Vuoden klippi. Derp derp.